Anttila antoi pitkän. Ja toinen kulmuri Olssille. Ja Westerinen on jälleen siinä ensimmäisenä lyömässä. Ja Ilkka Alatalo antaa kulman. Peliä pelattu 5 minuuttia. Westerinen lyö. Ja maalivahti Tarvainen torjuu. Mutta mailat nousevat. Ja se on maali. Siinä oli Westerin maalivahti Tarvainen torjui luistimella ensin. Me katsomme hidastuksesta kuinka pallo maaliin menee. Se oli Westerisen lyönti, maalivahdin torjunta ja sitten pallo maali. Tässä näette näin. Siinä se tulee ja sieltä. Ja Pasi Kalliokoski ehti paikalle. Ottelua oli pelattu 5 minuuttia. Ols johtaa 1-0. Siinä oli Tarvaisen torjunta. Luistimella hän torjui tuon Westerisen iskun ja sitten Kalliokoski pääsi suupaisemaan pallon sisään. 1-0 Oulun Luistinseura johtaa. Se oli nopea avaus, oikeastaan ensimmäinen todellinen maalipaikka ja toinen kulmuri kylläkin ja se käytettiin nyt sitten hyväksi. Ja Olssillahan on nimenomaan nämä kulmurit erittäin vaarallinen ase, koska heillä on niin monta lyöjää ja se aiheuttaa sen, että lyöjiin menee koko vastapuolen energia niin kuin tässäkin ja sitten sieltä nurkalta pääsi sitten melkeinpä ilmaiseksi Pasi Kalliokoski palloon kiinni.